Mun kello näyttäisi olevan 15.30, joten aloitellaanpas sitten. Ensinnäkin hyvää päivää ja lämpimästi tervetuloa kaikille Lumatikka-tiimin puolesta. Mun nimi on Susanna ja toimin tässä Lumatikka-hankkeessa suunnittelijana. Tämän päivän aiheena meillä onkin hyvin ajankohtainen teema, eli etäopetus. Ja tästä aiheesta on tullut puhumaan meille etänä etäopetuksesta Timi ja Reko. Mutta ennen kuin päästetään Timi ja Reko puhumaan, niin pyytäisin teitä tuonne alkutietokyselyyn vastaamaan. Eli tuossa on tuo QR-koodi tai sitten tuon nettiosoitteen kautta. Siellä kysellään muutamia taustatietoon liittyviä asioita ja esimerkiksi yksi tällainen asia on nimi, mutta voisitte sinne vaikka laittaa etunimen ja sukunimestä ensimmäisen kirjaimen. Ja näitä tietoja käytetään sitten tämän webinaarin aikana myöhemmin tuossa pienryhmien muodostamiseen liittyen. Mutta kiitos Timille ja Rekolle jo ennakkoon, että pääsitte puhumaan tänne tästä tärkeästä ja ajankohtaisesta aiheesta. Ja voitte meidän Lumatikka-tiimin puolesta aloitella. Joo, me olemme valmiit. Mä laitan vielä teille kaikille tuonne chattiin ton linkin. Eli jos tuommoinen Bitly-linkki ei ole aikaisemmin tuttu, niin verkko-osoitteessa mennään osoitteeseen bit.ly ja tällä kertaa meidän URLin lopussa on tuommoinen alkutietokysely. Ja niin kuin Susanna tuossa kertokin, niin tarkoitus ei ole kerää mitään muuta kuin vähän kartoittaa, että kuinka paljon täältä on opettajia eri kouluasteilta, niin saadaan sitten mukavammin työskenneltyä ehkä noissa ryhmissä lopussa. Yleisesti rekomendoin vaan seuraavaa. Niin tämän päivän tämä oli tarkoituksena, että me ehkä odoteltiin, että olisi ehkä pikkasen enemmän osallistujia, mutta se ei ollenkaan haittaa, että on tämän verran. Niin pidetään tämmöinen etikettikäytäntö, että alustavasti kysymykset chattiin tai sitten jos haluaa sitä puheenvuoroa jossain, niin sitten laittaa tuolta vaikka jotain reaktiota tai avaa mikin, jos nyt on heti pakko saada se, mutta lopussa varsinkin niin on jätetty aikaa sitten erilaisille kysymyksille tai muuta. Mutta toki jos joku juttu jää epäselväksi, niin ensisijaisesti laittakaa tuonne chattiin vaikka tai sitten jos siltikään ei huomata, niin mikki vaan auki. Ja kiva nähdä, että jos kameratkin on päällä, niin tulee vähän semmoista interaktiivisempaa tästä touhusta. Ohjelmassa meillä on tosiaan matematiikan etäopetus. Me käsitellään tätä, me on jaettu tämä 3 teemaan, kommunikointi, opettaminen, oppiminen ja arviointi. Ja pääpaino on tänään sovelluksissa ja tavoissa, miten sitä voisi ehkä pystyä toteuttaa. Tervetuloa vaan kaikille mukaan. Ja laitan vielä uudestaan kerran tuon alkutietokyselyn. Välillä aina laitan tuonne chattiin, kun ihmisiä saattaa tulla tässä kesken kaiken mukaan. Tää nyt miettii hetken. Otas mä otan ton jaon uudestaan. No, seuraavassa diassa meillä olisi joka tapauksessa ollut meidän esittely. Noniin. Ja sä voit Reko sulkea ton, niin näkee ihmiset paremmin meidän naamankin tässä, kun puhuu. Niin eli mun nimi on Kohosen Timi ja mä valmistuin Turun yliopistosta luokanopettajaksi pätevyydeltään. Ja tällä hetkellä mä toimin Hämeen ammattikorkeakoulussa verkko-opetuksen suunnittelijana. Aikaisemmin mä oon lukenut tietojen käsittelyä. Ja tuolla yliopistolla kävin matematiikan aineopinnot ja sitten verkkopedagogiikkaan liittyviä opintoja, mikä sitten sytytti minussa tämän kipinän, että tätä verkkopedagogiikkaa on kiva kehittää ja siitä on kiva myöskin kertoa. Ja moikka munkin puolesta. Mä oon Reko Ahola ja tosiaan maisterivaiheen luokanopettaja-opiskelija Turun yliopistossa
ja sivuaineena opiskellut tuon digitaalisen oppimisen ja opettamisen. Ja mun ala on ehkä sitten enemmän tuommoinen esitystekninen puoli ja laitteisto, että niitä tuli vapaa-ajalla tehtyä paljon. Ja lisäksi mä oon opiskellut ohjelmoinnin perusteita jonkun verran. Mutta eiköhän mennä itse asiaan sitten. Joku sanoi, että ääni kuuluu huonosti. Onko tämä sama ongelma myös muilla havaittavissa? Vai tuleeko ihan hyvin läpi? Okei, toivottavasti siellä toisaallakin saadaan sitten nuo äänet kuntoon. Joo, pitäisi. No on hyvä, jos kuuluu särisee. Okei. No, katsotaan, jos se lähtisi tästä, mutta mäkin voin laittaa mikrofonin tietenkin pienemmälle, jos tuntuu, että sieltä tulee ylimääräistä. Mutta jos puheesta saa selvän nyt pääpiirteitä, niin päästään hyvin alkuun. Sieltä vielä tulee ihmisen odotushuoneesta, niin Timi laittaa linkkiä tuonne chattiin, mistä pääsee tosiaan vastaamaan tuohon alkutietokyselyyn. Me käytetään sitä sitten myöhemmin webinaarin aikana, kun jaetaan teitä pienryhmiin. Lähdetään ihan tää näin miettii, kun mä vaihdan dia hetki. No mä voin ottaa tuon jakamisen, Joo, jos ei sulla Reko toimi se. Joo, eli ihan yleisesti kaikilla varmaan on tullut kevään viimeistään syksyn aikana jossain määrin jokaiselle tutuksi etäopettaminen ja ainakin jos ei opettaminen, niin etätyöskentely ihan uudella tavalla, miten sitä ei aikaisemmin olekaan tullut nähtyä, vaikka etäopetus itsessään ei ole mikään uusi ilmiö, että pitkään on voinut tehdä vaikka korkeakoulussa kokonaisia kursseja jopa etänä, mutta ehkä nyt osin tuon koronatilanteenkin takia niin ollaan tietyllä tavalla murrosvaiheessa, että valtavasti erilaisia sovelluksia ja ohjelmia löytyy etäopetuksen tueksi ja ehkä vielä pieni semmoinen mietintövaihe, että mitkä niistä tulee olemaan semmoisia, jotka oikeasti jää käyttöön. Et kysyntää on enemmän kuin tarjontaa ja saa valikoida ja ehkä opettajalla on iso homma siinä, että pitää miettiä, että mitkä on ne sovellukset ja ohjelmat, mitkä sopii just siihen omaan opetukseen. Ja sitten tietenkin, että pitää nähdä vähän vaivaa siihen, että saa sen teknisen puolen kuntoon. Että jos pedagogiikka on hallussa, niin sillä pääsee pitkälle, mutta tuossa etäopetuksessa pitää hallita molemmat, että sekä jonkun verran laitteita ohjelmia, että pääsee alkuun ja tietenkin pitää olla itse opetuskin kunnossa. Timi nyt ei näy toi diaesitys ollenkaan. Tai se oli vähän jäljessä. Joo, mutta ohjelmia on paljon ja niistä voi tulla helposti vähän semmoinen ähky. Et jos kuvittelee, että opettajille tulee herkästi ähky, että minkä näistä nyt valitsee tai mitä käyttää ja jokainen opettaja eri tunnilla käyttää uutta hienoa laitetta tai ohjelmaa, niin voi vaan kuvitella, mitä se on oppilaalla tai opiskelijalle se tilanne, kun matikan tunnilla on toinen, ympässä taas Ope löytänyt 3 hienoa työkalua ja voi olla, että se lähtee helposti levälle, niin sitten on hyvä, että löydetään niitä koulu- tai jopa kaupungissa sellaisia yhteisiä käytänteitä, että ne tulee myös oppilaille tutuksi. Sitten voisi mennä siihen seuraavaan. Eli sitten vähän matematiikasta. Tuommoisia matematiikan tehtäviä on ehkä helppo toteuttaa netissä, jos puhutaan semmoisista toistavista tai drillaavista tehtävistä, mitkä ei vaadi kovin monimutkaisia laskutoimituksia, vaikka monivalintatehtävää tai että se on muutamilla numeroilla vastataan, niin semmoisiin löytyy kyllä palveluita ja ehkä helppo tehdäkin kyselyitä, mutta sitten jos sun pitäisi
opetustilanteessa pystyy opettaa uusia asioita ja käsitteitä, niin sitten tulee heti astetta haastavampaa, ehkä nimenomaan etäopetuksessa. Ja matematiikassa silläkään ei kovin pitkälle pääse ainakaan niin kuin peruskoulupuolella, että jos tässä luennoisi tunnin ajan, että näitä laskuja lasketaan, vaan että oppilaiden pitäisi itse päästä käyttämään niitä opittuja tietoja ja taitoja. Ja se vaatii sitten vielä etäopetuksessa sen, että opettaja pääsisi jollain tavalla seuraamaan sitä työskentelyä, miten oppilas tai opiskelija työskentelee ja tarjoamaan jotain tukea siinä. Ja mikä vielä entisestään vaikeuttaa ehkä matematiikan etäopetusta, niin jos sul historiassa käyt ykköskappaleen, kakkoskappale jää välistä, etenet kolmoseen, niin sä ehkä pysyt jossain määrin mukana siinä opetuksessa. Mutta jos matematiikassa opit jotain eilen, niin sä todennäköisesti sit hyödynnät sitä asiaa siinä seuraavassa kappaleessa, että se etenee hyvin lineaarisesti. Niin iso kysymys on, että matematiikan etäopetuksessa, että miten sä pystyt varmistamaan siinä opetuksessa, että opiskelijat, oppilaat on ymmärtänyt sen edellisen asian ennen kuin sä pystyt etenemään uuteen asiaan. Ja sitten tietysti hyvin iso kysymys on toi, että matematiikka on abstraktia, niin se voi olla haastavaa havainnollistaa niitä laskuja. Ja mitä pienempiä oppilaita, niin sitä tärkeämpää se havainnollistaminen olisi. Kun sulla ei ole sitä luokkahuonetta, missä voi heitellä noppia lattialle tai käyttää niitä helmitauluja, niin millä sä havainnollistat sitä opetusta sitten etäopetuksen aikana. Siihenkin me ehkä tarjotaan muutamia vaihtoehtoja tässä webinaarin aikana. Sitten voi mennä eteenpäin. Etäopetuksen muotoja, tai pikemminkin ehkä eka opetuksen muotoja. Ensimmäisen meillä on ihan perus luokkahuoneopetusta, että opettaja ja oppilaat on fyysisesti siinä samassa luokkahuoneessa. Sitten voi olla tällaista puhtaasti etäopetusta, vähän samanlainen tilanne kuin me nyt ollaan, että oppilaat osallistuu siihen opetukseen paikasta riippumatta ja opettaja voi järjestää sitä opetusta kotoa tai sitten jos hänellä on joku etäopetustila, mistä sitä järjestää. Sitten hybridiopetusta, mikä se voi olla ehkä sellainen, että tulevaisuudessa voidaan nähdä vielä enemmän kuin nykyisesti, että osa oppilaista opiskelijoista on siellä samassa tilassa ja puolestaan osa osallistuu siihen opetukseen etäältä. Ja semmoinen mahdollista, että vaikka on kamera, joka kuvaa sitä opettajan työtä tai luokkaa ylipäätänsä ja olisi mahdollisesti mikrofoni useampikin, että saa opettajan äänen kuuluviin sinne langan päässä oleville ja sitten ehkä luokkahuoneen muut äänet, että siitä saisi mahdollisimman laajaa siitä osallistumisesta. Sitten tämä etäopetus itsessään jakautuu edelleen, että sitä etäopetustakin voi järjestää monella tapaa, mutta simppelisti ajattuna se menisi tälleen kolme tämmöistä päähaaraa. Samanaikainen opetus, että me ollaan samanaikaisesti tässä samassa tilassa, niin kuin nyt, eriaikainen opetus, että mä antaisin ohjeet, jonka mukaan työskennellään. Ne voi lähettää vaikka sähköpostilla, WhatsAppilla, miten ikinä, mutta siinä ei ole semmoista reaaliaikaista kommunikointia opettaja ja opiskelijoiden välissä. Sitten on hybridiopetusta, joka sisältää sekä samanaikaisopetusta että eriaikaisopetusta. Nämä voi vähän mennä sekaisin, että on hybridiopetus sekä opetuksen muotona että etäopetuksen muotona. Meinaavat eri asiaa kuitenkin tässä tilanteessa. Ja nyt keväällä on varmasti huomattukin, että on opettajilla ollut hyvin erilaisia tapoja toteuttaa sitä etäopetusta. Että toisissa luokissa on menty ihan sen lukujärjestyksen mukaan, että opettajat tulee kun oppilaat tulee Teamsiin 8.15 ja oppilaat sitten ne samanaikaisesti istuu siellä sen tunnin ja on reaaliaikaisesti yhteydessä kokonaan. Toiset on lähettänyt ohjeet päivän alussa, että tehkää tämmöisiä juttuja ja osalla on vaikka aamulla ollut istunto ja päiväaika oppilaat on työskennellyt ja sitten palattu siihen iltapäivällä. Mutta
hyvin riippuvainen tietenkin myös siitä oppiaineesta, että ei se ehkä ole mielekästäkään olla välttämättä etäopetuksessakaan sama-aikaisessa opetuksessa, jos on esimerkiksi taideainetta, niin jos pitäisi päästä esimerkiksi käsillä tekemään, tai muutenkin, että sitä yksilötyöskentelyä on helppo hyödyntää etäopetuksessa. Sitten voimme eteenpäin. Ja niin kuin Timi aluksi sanoi, niin miten me ollaan jaettu ja edetäänkin vähän tämän webinaarin aikana, niin jaettu etäopetus osa-alueisiin, kommunikointi, miten saa sitä niin kommunikointia opettaja ja opiskelijoiden oppilaiden välillä, tämmöinen reaaliaikainen yhteys. Se voi olla viestillä tai sitten tämmöinen videokonferenssityökalu esimerkiksi. Opettaminen on sitten enemmän sitä opettajajohtoista työskentelyä, vaikka valkotaulutyökaluja, sitten työkaluja, millä sä havainnollistat, visualisoit sitä sun opetusta. Oppiminen on sitten taas se oppilaan tekeminen ja miten sitä opettaja voi seurata. Ja siihen ehkä tuo arviointikin liittyy sitten suoraan vahvasti. Sitten voitaisiin kerrata vähän lyhyesti, että millaisia sovelluksia te olette hyödyntäneet etäopetuksessa. Eli tuommoinen osoite kuin menti.com, se kysyy siellä 7-numeroisen koodin, joka näkyy tuosta. Sen kun syöttää sinne, niin pääsee laittamaan vastauksia. Ja kun laittaa noita sovelluksia, niin voi miettiä nimenomaan siltä pohjalta, että millaisia sovelluksia on hyödyntänyt esimerkiksi siihen kommunikointiin, mitä sovelluksia on hyödyntänyt siinä opettamisessa, miten oppilaat on työskennellyt etäopetuksen aikana ja miten on pystytty toteuttamaan sitä arviointia. Niin jos sinne jokainen kävisi muutaman sovelluksen laittaa, niin nähdään vähän millainen kenttä siitä muodostuu. Ja laitettiin tuohon noin, että jos on vaikka koneella ja on mahdollisuus käyttää puhelinta, niin voi olla kivempi mennä sillä, niin sitten ei sulkeudu tämä Zoomi. Mutta ei haittaa nyt tällä hetkellä, jos erikseen avaat sen laivessa tuon menti.com osoitteen ja laitat sinne tuommoisen koodin. Ja se taitaa kysyä nyt 4 kohtaa, niin ei ole pakko täyttää 4, että yksikin on parempi kuin ei mitään. Mä voin jakaa tästä tuon mentin. Siellä on 11 nyt vastannut. Hyvin tuttuja nimiä näkyy täällä sovelluksissa, että mitä löytyy. Käytännössä tämä Mentimeter toimii samalla tavalla kuin Answer Garden. On muitakin vaihtoehtoja, kun halutaan kerätä tällaisia vastauksia jollekin seinälle. Tässä nyt tämä korostaa niitä vastauksia, mitkä tulee tai toistuu enemmän, jos ei ole tuttu työkalu, ja antaa vähän visuaalista ilmettä. Mutta Teams sieltä nyt on selkeästi eniten noussut ja vastattu. Kyllä. Ja se ei sinänsä yllätä, että varmasti valtaosan Suomen kaupungista kunnilla on Office 365-palvelut käytössä, niin siinä ohessa se Teams tulee. Ja se on
kyllä erinomainen työkalu tuommoiseen etäopettamiseen, kun se tarjoaa tuommoisen kokonaisvaltaisen ratkaisun, että se ei ole väline pelkkään kommunikointiin tai opettamiseen, vaan että se on kokonaan tuommoinen digitaalinen oppimisympäristö, missä voi toteuttaa sitä opettamista, oppimista, arviointia ja kommunikointiakin hyvin. Google Classroom, hyvin vastaava palvelu, joka on Googlen lanseeraama, löytyy samoja ominaisuuksia. Mikä siinä on kiva, niin se on ehkä suunnattu vielä nimenomaan enemmän luokkahuonekäyttöön tai opetukseen, kun taas Teamsissa on paljon työkaluja ja ominaisuuksia, mitkä sitten olisi työelämässä enemmän hyödyllisiä, niin ehkä Teamsin opetuskäyttöön riippuu taas, että minkä ikäisiä opettaa, niin joutuu ehkä nähdä vähän enemmän vaivaa, että siitä saa soveltuvan siihen muun muassa niin kuin opiskelijoiden ja oppilaiden käyttöoikeuksien rajaamisessa. Sitten on Zoom, se nyt on räjähtänyt viime keväästä asti. Valtavasti käyttäjiä ja se on tähän kommunikointiin toimiva, että ei tarjoa liikaa ominaisuuksia vaikka arviointiin tai opettamiseen jonkun verran, mutta ei liikaa siihenkään. YouTubesta löytyy hyvin videoita, mitä voi esittää. Voi tehdä myös itse hyvin opetusvideoita, mitä voi jakaa etäopetuksen aikana. Padlet, kyllä toimiva. Classroom Meet. Joo, ja sitten kustantajien noi digimateriaalit. Nekin on käteviä ja niitä voi helposti jakaa selaimessa sitten. Kyllä, mutta yllättävän yhtenäinen paketti, mikä näiltä 15 vastaajalta tuli, mutta ehkä jos olisi enempi vastaajia, ne olisi enemmänkin palveluita, mutta kyllähän tossakin on jo hyvin valinnanvaraa ja just niin kuin aikaisemmin puhuin, niin voi mennä oppilaskin sekaisin, kun on monta palvelua. Et siinä mielessä kätevä Classroom tai Teams, että se lyö monta kärpästä yhdellä iskulla. Sitten voitaisiin varmaan edetä siihen kommunikointiin. Jep. Elikkäs jatketaan tuohon kommunikointiin, joka on tämän kaiken etäopetuksen lähtökohta ja sen takia mä korostan sitä tässäkin, vaikka ollaan niin kuin matematiikan etäopetuksessa, niin kommunikointi on siinä oikeastaan ehdoton ja miten sä sitä toteutat. No, miten se toimiva etäopetus oli oppiaine mikä tahansa, mutta matematiikassakin toimii, on se, että sulla on sen opiskelijan kanssa, oppijan kanssa, niin kuin taju siitä, miten systeemit toimii. Ja vaihtelee hyvin paljon sitten ikäasteittain, että kun meillä on täällä tänään nuorimmat varmasti jopa ehkä esikouluopetuksessa ja sitten jotkut saattaa työskennellä toisen asteen kanssa, niin se skaala on hirveän eroavainen siinä. Ja silloin, kun mennään nuorempien kanssa, niin tietysti tekin tiedätte, että pitää olla vain selkeät ohjeet ja yksinkertaisemmat. Ja sitten kun mennään vanhempiin, niin voi monipuolistaa sitä. Mutta joka tapauksessa kaikkien kanssa se pitää olla sellaiset yhteiset pelisäännöt siihen, miten se toimii. No, siihen kommunikointiin käytetään jotakin työkalua ja yleensä niin kuin tuossakin mainittiin Mentimeterissä Teamsiin, niin se työkalu, joka toimii myös kommunikointiin, niin toimii myös sitten etäopetuksen muille osa-alueille, että se pitää sisällään kaikennäköistä muutakin siinä. Voidaan Zoomsissa jakaa tiedostoja, chattia ja muuta. Ja Zoom on esimerkiksi tällä hetkellä myös kasvamassa sillä tavalla, että tiedosto, sinne on tulossa tämmöinen Drive-mainen rakenne, että se rakennetaan pilvipalveluksi. Ja kenties jonain päivänä Zoomikin toimii vähän vastaavasti kuin Teams tai Google Classroom. Mä kokosin tähän nytten niin kuin mun mielestä semmoisia toimivan kommunikoinnin avaimia, mitä mä oon itse kokenut, että toimii, kun mä oon esimerkiksi työskennellyt ala-asteella ja yläasteella etäopetuksessa. Niin lähtökohta on toi hyvä internetyhteys ja toimivat välineet. Jos ne takkuilee, kuten me hyvin tiedetään, ääni ei kuulu tai kuva ei ole selkeä, niin
silloin ei oikeastaan ole mitään muutakaan tehtävistä. No sitten seuraavaksi, mitä tulee mieleen, on, että opettaja hallitsee nämä laitteet ja sovellukset. Eli totta kai sama asia, kun sulla on se ainesisältö hallussa, niin sun pitää samalla tavalla tekniikan kanssa, niin kuin Rekokin sanoi, niin hallita sen ainehallinnan lisäksi myös laitteet. Ja tämäkin nousi jo mun tuossa puheessa esiin, eli olisi hyvä, että olisi yhteiset säännöt ja niitä noudatetaan. Ja netiketti on tämmöinen termi, mikä netissä tulee hyvin usein vastaan. Ja siitä mä olen erikseen vielä nostanut tänne nopeasti muutaman pointin, että missä mä äsken jo itse asiassa puhuin, että pienempien kanssa näistä kannattaa sopia, ehkä huoltajienkin kanssa ja sitten vanhempien kanssa, niin ne voi ottaa jo enemmän vastuuta. Mutta joka tapauksessa, niin jos sulla ei ole tämmöisiä yhteisiä pelisääntöjä ja se vaihtelee, niin sä teet itsesi työn hirveän haastavaksi ja rankaksi siinä vaiheessa. No, hyviä juttuja, kun sä käytät erilaisia niin kuin tuotteita, niin voi olla, että siellä on jotain rajoituksia. Niin kuin esimerkiksi voidaan ottaa tästä Zoomista esimerkkejä, että on rajoitettu, että kaikki toiminnat ei toimi. Eli ei voi lähteä jakamaan vaikka kuvaa, jos ei ole niin kuin hostina, eli järjestäjänä, mutta sitten loppujen lopuksi se niin kuin pitkällä juoksulla nämä rajoitukset rajoittaa noita vapauksia ja mahdollisuuksia. Ja tietysti tässäkin aika useasti kokemukseni mukaan on käynyt sillä tavalla, että rajoituksia pitää olla melkein enemmän kuin työskennellään nuorempien kanssa, koska ne vaan haluaa kokeilla kaikkia kivoja juttuja, mitä sieltä löytyy. Ja sitten vanhempien kanssa ne ei yleensä tuota enää ihan hirveästi ongelmia. Ja siitä kannattaa yhteenvetona vetää, että luo semmoisen oman opetustyylin ja tekee sen säännöt selkeiksi oppilaille. Ihan sama, minkä ikäisten kanssa sä työskentelet. No, tähän seuraavaan liittyen etätyökalut opetuksessa, niin tämähän on se kommunikoinnin ydin. Pikaviestiohjelmia on tosi paljon nykyään, mutta ne on nykyään myöskin tosi usein valikoitunut noihin kahteen ensimmäiseen, eli Microsoft Teams, Google Meets ja Zoom. No ehkä siinä on 3, vaikka niitä ohjelmia löytyykin enemmän. Ja se on oikeastaan vain hyvä juttu, että me käytetään samoja ohjelmia, koska silloin kun me koulun sisällä käytetään samanlaista ohjelmaa, meillä on samanlainen suunnitelma, niin me pystytään tehdä muiden opettajien kanssa yhteistyötä ja tiedetään ongelmatilanteissa, että miten asiat toimii. Ja aina tulee sellaisia tilanteita, että joku tykkää jostain toisesta sovelluksesta enemmän, niin joskus pitää vaan vetää raja ja tehdä yhdessä se päätös. Ja työkaluja kommunikointiin on rajattomasti ja tuossa seuraavassa on sitten oikeastaan lueteltu esimerkiksi mitä vaikka Zoomissa voidaan käyttää. Eli meillä löytyy tämän puheyhteyden lisäksi chatti, mitä me toivottiin, että voisi käyttää tässä webinaari-aikana, jos haluaa ottaa osaa, ja viestit. No, puheenvuoron pyytäminen, siitä pitää taas, jos palaa edellisen slaidiin, niin sopii se sääntö, että miten se tehdään. Sitten me voidaan jakaa näyttöä, ja sitten me voidaan tehdä noita rajoituksia, ja tänään tullaan toteuttaa pienryhmätyöskentelyä, ja voidaan jakaa erilaisia tiedostoja, mennä eri osoitteisiin. Mutta nämä kaikkihan pitää opetella, että ne ei itsessään toimi. Ja yleensä vaikka olisi vanhemmatkin kyseessä, vanhemmatkin oppijat, niin kannattaa pitää nämä suhteellisen yksinkertaisina, koska kyllä mun kokemuksen mukaan, niin vaikka ne vaatisi niin kuin hirveästi hommia tai jotenkin teknologista tietämystä enemmän, niin ne ei välttämättä pedagogisesti tuo yhtään mitään lisää siihen sun opetukseen. No, sitten on vielä kommunikoinnista tämä ryhmätyön ja yhteistyön alustat. Ja oikeastaan tähän näin, kun puhutaan matematiikasta, niin voitaisiin lisää jotain muitakin, esimerkiksi GeoGebra, joka me tänään tullaan näyttää. Ja sitten on niin kuin muita
varsinkin englannin kielellä olevia sovelluksia paljon, mutta Teams ja Classroom on ne yleisimmät, ja siihen kannattaa myös niin kuin totuttautua, että osaisi niin kuin toteuttaa sitä omaa matematiikan opetusta noilla alustoilla, jos ne muutkin oppiaineet siellä tapahtuu. Ja tuossa noin, mitä aikaisemminkin sanoin, niin kannattaa tosiaan tehdä yhteistyötä muiden opettajien kanssa, jolloin kouluttaa toisia. Ja se, mitä mä itse kokenut myös hyödylliseksi, on, että käyttää niitä oppilaita hyväkseen, koska taitotasot näistä teknisistä asioista on ihan hirveän suuret ja eroavaiset, niin jotkut saattaa olla jopa tietävämpiä kuin sä itse oot, niin sen vuoksi niitä kannattaa hyödyntää siinä omassa opetuksessa, jos mahdollista. Palautteeseen palataan vielä vähän myöhemmin. No, kommunikointi kun on kunnossa, niin se vahvasti liittyy tähän oppimiseen ja opettamiseen, josta me ollaan ihan nopeasti, ennen kuin me mennään tänään konkreettisesti opettelemaan joitain näiden käyttöjä ja vähän keskustellaan asioista, niin vielä, että pitää tietää nuo työskentelytavat etäopetuksessa, ja aika lailla ne on ihan samat, mitkä on tavallisessa luokkahuonetyöskentelyssä. Eli onko meillä ryhmä- vai yksilötyöskentelyä. Sitten onko meillä opettajajohtoinen vai yksilö- ja ryhmätyöskentelyä. Ja sitten mikä on kuitenkin kannattaa muistaa, etenkin kun suunnittelee sitä opetusta, niin tehtävien pituus ja yksilötyöskentelyn pituus. Eli yksilötyöskentelyn pituudella tarkoitetaan sitä, että kuinka kauan jotain tehtävää pystytään tehdä. Ja tässä taas se ikä vaikuttaa hirveän paljon, että voiko mä antaa kuinka laajan tehtävän niin, että se fokus pysyy siinä tehtävässä. Yes. Mä oon hiljennettynyt, niin voitaisiin käydä muutama Zoomista löytyvä työkalu, mitä voi tosiaan hyödyntää tuon opettamisen aikana. No on moni semmoisia työkaluja, että löytyy myös Teamsin puolelta ja Google Meetsistäkin, että puhun siinä mielessä yleisellä tasolla. Ihan ensimmäinen työkalu, mikä varmasti on semmoinen, mitä tulee käytettyä. Nyt ei pitäisi nähdä mun Zoom-ikkuna tässä. Niin täällä on tosiaan alhaalla tuo vihreä näppäin, mistä pääsee jakamaan näytön. Ja sieltä aukeaa sitten lisävalikko, missä on lisää valintoja. Ja ihan ekaksi voisi käydä tämän valkotaulun, mikä nyt sinänsä on varmasti opettajalle tuttu väline, että se on semmoinen, mitä luokkahuoneesta tulee paljon käytettyä. Tämmöinen valkotauluominaisuus löytyy oikeastaan lähes kaikista noista konferenssityökaluista, mitä tekin mainitsitte tuossa aikaisemmin. Ja näistä löytyy perus valkotaulutyökalut kynästä, yliviivaustussiin ja pyyhekumiin. Mutta jos sun pitäisi alkaa tämmöistä valkotaulua käyttää näppäimistöllä ja hiirellä, niin voi olla, että aika nopeasti tuskastuu, jos täällä koittaa jotain kovin tarkkaa työtä tehdä. Et jos on mahdollista, tai tietokoneessa läppärissä on semmoinen ominaisuus, että siinä on kosketusnäyttö, niin se on huomattavasti tarkempi, jos pystyy kynällä käyttämään sitä. Toinen, mitä voi toteuttaa, niin jos on luokassa älytelevisio tai sitten tuommoinen älyprojektori, joka mahdollistaa semmoista kosketuskynän käytön, niin sä voit avata siihen luokan tietokoneelle sen Zoomin ja sitä kautta hyödyntää sitä luokan olemassa olevaa laitteistoa niin valkotauluna. Jos haluaa kotiin halvan ratkaisun, jonka saa vaikka pöytäkoneeseen tai läppäriin kiinni, niin on tämmöinen piirtolevy, joka maksaa 50-100 €, varmaan halvimmat. Ja tässä on tosi helppo kynällä kirjoittaa sen päälle ja pystyy tekemään tarkkaakin piirrosta tietokoneen ääressä. Hetken aikaa menee ehkä, että oppii käyttää sitä silleen fiksunoloisesti, mutta se on ihan toimiva hankinta. Sitten
tietenkin, mitä tulee varmasti paljon käytettyä, niin sä pystyt jakamaan sun näytön, niin kuin mulla on tällä hetkellä jaettuna. Jos sä haluat jakaa koko näyttöä, niin sä voit jakaa Zoomissa yksittäisiä ikkunoita, tai jos haluat jakaa vaan näytöstä pienemmän osan, niin toimii hyvin. Mikä Zoomissa on suht tuore ominaisuus, on tämmöinen kuin iPhone kautta iPad, minkä avulla sä pystyt peilata iPadilta sen näytön tuohon Zoom-tapaamiseen ilman, että sun täytyy erikseen tulla sillä iPadilla siihen Zoom-kokoukseen. Eli kun mä valitsen tuon iPhone iPad, niin Zoom antaa mulle ohjeet, mitä mun pitää tehdä. Ja iPadilla vetää alakulmasta tuon AirPlay-ikonin ja sinne ilmestyy sitten Zoom-reko, mitä kautta mä pystyn jakamaan iPadin näytön. Näin ja sitten iPadin kuva ilmestyy. Tosiaan, mitä tässä pitää huomioida, on se, että sulla on se iPad tai iPhone niin samassa verkossa kuin se tietokone, millä saat siinä Zoom-tapaamisessa. Ja sen jälkeen täältä näytön alalaidassa on tuo peilausominaisuus, jota kautta sä voit peilata iPadin. Ja tämän avullahan nyt on helposti käyttää esimerkiksi erilaisia opetussovelluksia ja peilata sitä kuvaa sitten Zoomin kautta oppilaille. Tätä peilausominaisuutta ei ole vielä Zoomissa tässä vaiheessa Android-puhelimelle, mutta sä saat kyllä Android-puhelimestakin näytön jaettua, jossa liityt Zoom-sovelluksella siihen kokoukseen ja sitä kautta jaat sen näytön. Sitten täällä on myös tämmöinen uusi ominaisuus, että PowerPoint virtuaalisena taustana, jossa sä voit valita PowerPoint-esityksen. Jos sulla on yksivärinen tausta, mielellään joku kirkas väri, vähän niin kuin Timin pikkukuvassa näkyy, niin se on vaihtanut taustansa, niin sä voit upottaa itse sinne PowerPoint-esitykseen pikkukuvaksi taustalle. Siitä, että onko siitä liikaa hyötyä, niin en tiedä, mutta ainakin näkyy se opettajan naama koko ajan opetuksessa, koska monella voi olla, että näkyy nimenomaan pelkästään se jaettu näyttö tai sovellus. Niin siinä mielessä kiva ominaisuus. Jos on dokumenttikamera, joka sisältää semmoisen ominaisuuden, että se toimii myös webkameran kaltaisesti, eli se on joko USB-yhteydellä koneessa kiinni, tai sitten, että sulla on ulkoinen videokortti, mihin sä saat siitä sen kuvan siirrettyä, niin sä pystyt jakamaan dokumenttikameran kuvaa sun oman kuvan lisäksi. Mulla ei nyt ole dokumenttikameraa, niin mä en sitä pysty demonstroimaan. Yes. Sitten voitaisiin mennä itse siihen näytön tuosta. Opettamiseen. Ja edetään tässä vähän nyt alkuopetuksesta sitten sellaisia sovelluksia, mitä voi käyttää ehkä myöhemmillä vuosiluokilla. Niin ensimmäisen sovellus, mitä voi hyvin hyödyntää opetuksessa, on tämmöinen kuin Training Camp. Toimii myös tietenkin oppilaiden omassa työskentelyssä, mutta mikä tämä on, niin tämä on työkalu, millä sä voit helposti visualisoida sitä matematiikan opetusta. Tämä toimii selainpohjaisena tietokoneella, tai sitten sä voit ladata iPadille sovelluksen. Ja me koettiin, että näistä sovelluksista on eniten hyötyä esi- ja alkuopetuksessa, että valtaosa sovelluksista on hyvin yksinkertaista matematiikkaa, mutta löytyy myös joitakin sovelluksia, mitä voi hyödyntää myöhemmilläkin vuosiluokilla, erityisesti peruskoulussa. Sitten mä jaan tuon sivun, niin voisi tutustua tuohon hieman. Eli kun kirjautuu tänne verkkosivulle,
niin avautuu tämmöinen perusnäkyvä, missä on heti kaksi näkyvillä nämä 16 erilaista sovellusta. Sulla on yläpalkki, mistä pääset tässä selainversiossa etenemään täällä. Täällä on IDS, mistä löytyy jokaiseen noista sovelluksista lyhyitä ideoita, että miten niitä voi hyödyntää opetuksessa. Sä voit myös jakaa näitä ideoita sen sovelluksen mukaan, mikä kiinnostaa. Tutorials, jokaisesta sovelluksesta löytyy noin minuutin mittainen video, joka näyttää perusteet sen sovelluksen käyttöön. Sitten on hinnoittelusivu. Ja tämmöinen sovellus on opettajakohtaisesti 60 € vuodessa. Jos haluaa silleen, että myös oppilaat pystyy käyttämään tätä sovellusta, että saa tunnukset siihen, niin se on 100 € vuodessa, koko koululle 500, ja sitten jos on koko kaupungille, niin sitten pitää erikseen kysellä sieltä. Mut palataan tänne alkusivulle. Tosiaan nämä sovellukset toimii selainpohjaisesti, ei täydy asentaa mitään laajennusta. Sen kun klikkaa sovelluksen, minkä haluaa auki, jokaisen sovelluksen tämä perusnäkymä on sama. Täällä näytön ihan alalaidassa on perusvalkotaulutyökalut. Siellä on samalla lailla kuin tuossa Zoomissakin, niin löytyy kynää, kumia ja yliviivaustussia. Sitten oikeasta alakulmasta kaikissa sovelluksissa pystyy vaihtamaan valkotaulun näkymää. Sinne saa esimerkiksi näitä tässä tapauksessa lukusuoraa tai muuta näkymää. Sitten tämä vasen palkki, käytännössä sama mikä siinä verkkosivun etusivulla. Sä pääset takaisin sovelluksiin, mistä valitaan sovelluksia. Tutoriaalista se näyttää tämän kyseisen sovelluksen ohjevideon. Pääset niihin opetusideoihin, sun käyttöasetuksiin. Sitten kun sä oot tehnyt tähän valkotaululle jotain, niin sä pystyt jakamaan sen joko linkkinä sille, että siihen pääsee esimerkiksi oppilaat käsiksi samaan työvaiheeseen, mihin sä oot jäänyt, tai sitten sä voit jakaa sen valokuvana esimerkiksi sinne Teamsiin, sen valkotaulun. Tämän käyttö on hyvin simppeliä. Tässä mustan yläpuolella on vielä lisätyökaluja, jotka on aina sovelluskohtaisia. Tässä tapauksessa meillä on esimerkiksi palikoita. Me voidaan valita kymppiruudukkoja. Ja esimerkiksi tällä sovelluksessa on helppo visualisoida jotain yksinkertaisia laskuja. Ja näitä palikoita sä saat tänne joko vetämällä, tai sä voit klikata, niin se jatkaa niiden laittamista sinne, mihin sä oot edellisen palikan laittanut. Ja sen jälkeen, kun niitä on täällä, sä pystyt valita aina useamman objektin sen sovelluksen sisällä vetämällä ne, ja sitten sä pystyt liikutella sitä koko ryhmää. Esimerkiksi jos me tää lasku aloittaisi tähän, niin me saadaan noin 6 tuolta, ja lisättyä ne 4 muuta palikkaa. Hyvin yksinkertaisella toimintalogiikalla. Ne voi myös kopioida keskenään. Sitten jos mennään vähän monimutkaisempiin kuin palikoihin, niin täältä löytyy kymmenjärjestelmään. Esimerkiksi sovellus toimii käytännössä ihan samalla tavalla, että on jonkunnäköisiä palikoita, mitä me pystytään siirrellä täällä, tehdä esimerkiksi laskuja tänne ja sitten hyödyntää noita palikoita sen laskun visualisoimiseen. Eli meillä on kymppejä, me saadaan lisättyä ykkösiä ja sitten kun näitä on riittävästi, eli jos meillä on vaikka 10 ykköstä, niin me voidaan vetää niitä kympeiksi, 10 kymppiä sadoiksi ja niin edespäin. Hyvin yksinkertainen käyttää ja samoin ne toimii toiseen suuntaan. Mutta yksinkertainen työkalu havainnollistamaan tuommoisia laskuja. Chattiin tuli juuri kysymys, että löytyykö tästä jotain vastaavaa ilmaisversiona. Niin luultavasti löytyy, mutta meillä ei ole nyt niinku tiedossa suoraan niinku vastaavaa, joka tarjoaisi ihan samat ominaisuudet.
Joo, ja ehkä nimenomaan löytyy ilmaisena yksittäisiä sovelluksia, jos on esimerkiksi pelkät palikat tai pelkkä helmitaulu tai tuommoinen satataulu. Et kyllä sä pystyt itsellesi koota useammasta pienemmästä sovelluksesta vähän vastaavan paketin, mutta sitten saa just ehkä nimenomaan metsästää niitä vähän enemmän. Mutta käytännössä nämä kaikki sovellukset toimii tällä samalla toimintalogiikalla. Täältä löytyy lisäksi esimerkiksi tämmöisiä murtokakkuja, millä voi muodostaa näitä. Niilläkin helppo visualisoida laskua, jos meillä on vaikka 4 kertaa 3/4, niin näitä on helppo kopioida, niin oppilaille tehdä selkeäksi sen, että miten niitä murtolukuja yhteenlaskemalla, niin miten niistä voi tullakin sitten kokonaislukuja. Mutta käyttölogiikka on aika lailla kaikissa sovelluksissa sama. Mutta työkalut on simppeleitä, että ehkä toisella asteella täältä ei löydä semmoista sovellusta, mistä olisi erityisesti iloa. Yes. Sitten Timi ehkä vastaa enemmän siihen, että mitä sit voi tehdä myöhemmillä luokilla. Tuliko sinne vielä kysymys? Eikö tuo olisi se sama? Jatka vaan Timi, jos et siihen Joo. Mä jatkan. Elikkä nyt oli toi Braining AMP, joka koettiin kyllä, että itse tarkoitukseen, vaikka onkin hyvin yksinkertainen ja pelkistetty, niin sitten taas toimii tosi hyvin ja ihan käytettävissä oleva niin kuin tuolla nuorempien puolella. Ja silloin on tosi helppo visualisoida. Aivan samat asiat pystyy myös toteuttamaan luokkahuoneessa periaatteessa, mutta silloin kun tätä verkko-opetuksena halutaan toteuttaa, niin jos ei haluta niin kuin dokumenttikameraa käyttää, niin niitä löytyy tällä sovellusten puoleltakin. Ihan vastaavaa sovellusta en osaa sanoa, että olisi, mutta yksittäisiä varmasti löytyy netistä. Tietysti tässä pitää muistaa, että toikin oli vain englannin kielellä, että siinä ei ole suomen kielellä, mikä sitten saattaa niin kuin pienempien kanssa olla vähän ongelmallista. Se olisi hyvä, jos aina löytyisi suomen kielellä, jos on pienempien kanssa. Mä olen tuossa jäänyt vähän seuraavaksi varmastikin ainakin yläasteella ja lukiossa työskentelevillekin tutumpi GeoGebra, joka on tällainen dynaaminen matematiikan ohjelmisto kaikille koulutusasteille. Ja siinä mukavaa on se, että se on avoimen lähdekoodin ohjelmisto, ja sitä saa käyttää ilmaiseksi, kun sinne luo nuo tunnukset. Sitten, jos sitä käyttää oppimisympäristönä, niin siinä on lisenssimaksuja. Mutta peruskäyttöön niin riittää, että se sähköpostilla aktivoit tilin ja alat sinne tekemään. Tällä nyt, jos ei ole tullut aikaisemmin vastaan, niin on miljoonia käyttäjiä, useampia eri kieliä, ja tämä löytyy nykyään myös suomeksi. Ja tämä on erittäin hyvä työväline interaktiivisen verkko-oppimismateriaalin tuottamiseen. Ja mä demoon nyt ihan lyhyesti, mitä tällä voi tehdä. Tarkoitus ei ole syventyä sen enempää matematiikkaa, vaan mitä voi tehdä, ja ehkä semmoinen idea, että miten jotain palautuksia voisi hyödyntää siinä omassa opetuksessa. Tästä GeoGebrasta löytyy myös sovellus, mutta mä käytän tuota verkkoselainta, mitä oli tuossa Braining Campissäkin, koska mun mielestä kun pidetään useammalle ihmiselle näitä webinaareja, niin kaikilla on vähän eri työvälineet käytössä, ja silloin mä koen ainakin itse, että selaimella toimivat appit tai sovellukset on parhaita, koska kaikilla on pääsy niihin. Ja ihan hetki, mä jaan tuon ruudun.
Elikkäs, kun sä kirjaudut tänne GeoGebraan, sinne mennään tuolta normaalisti oikeasta yläkulmasta. Ja jos ensimmäistä kertaa oot menossa tänne näin, niin se tosiaan pyytää sua luomaan nämä tunnukset, mitkä sä saat sähköpostin kautta tehtyä. Ja sen jälkeen se pyytää sua tekemään tämmöisen profiilin ja joitakin tietoja. Tänne voi nyt määrittää sitten, että oot sä opettaja, mies, nainen, ne haluaa ehkä tietää ja kerää jotain dataa, mutta ihan peruskäyttöön tämmöiset open source-ohjelmistot niin saa käyttää aivan vapaasti. Tässä on tämä perusnäkyvä, kun käytetään verkkosivulla, ja täältä vasemmalta löytyy sitten eri paikat, mitä täällä on. Tuolta uutissyötteen alta vasemmalta, niin nähdään jotain versiopäivityksiä ja tämmöisiä, jos sattuu kiinnostamaan joku asia, tai olet esimerkiksi kiinnostunut just tämän kyseisen tuotteen kehittämisestä, niin silloin nämä voi kiinnostaa, tai jos joku bugi tai vika korjataan, niin semmoisista saatetaan ilmoittaa täällä näin. No, tällä puolella myös löytyy Classroomi, ja tämä Classroom-puoli ei ole sit enää ilmainen, jos sä haluat niitä tehdä, vaan siihen pitää sitten, jos sä sitä opetuksessa haluat käyttää, niin pyytää lisenssiä. Mutta tänään mitä mä haluaisin esitellä, niin on aluksi ihan perusominaisuudet, mitä tällä voidaan tehdä, ja sitten sen jälkeen, että kuinka paljon tämä oikeasti tarjoaa materiaaleja ja miten sitä voidaan sitä materiaalia jakaa. Niin täällä alkusivulla, kun käynnistetään tämä calculator, eli laskin, niin tämä avaa tämän periaatteessa nykyisellään perusnäkymän. Joillekin, jotka on käyttänyt GeoGebraa paljon, niin saattaa olla tutumpi näkymä tämmöinen geogebra.org kautta classic, missä on nuo toiminnot. Tämä on ainakin itselle aikaisemmin tullut vastaan. Mutta nykyään jos avaat tuon laskimen, niin tulee tällainen näkymä, missä sulla näkyy täällä koordinaatisto. Ja toiminnallisuudet toimii niin, että asioita tehdään täällä vasemmalla puolella ja sitten ne ilmestyy tänne oikealle puolelle. No, jos mä nyt haluaisin luoda tänne jonkun suoran, ihan basic esimerkki, y on x+2 vaikka, niin se ilmestyy tänne koordinaatistoon. Ja tänne voitaisiin tehdä suoria, parapelejä, hyperpelejä, ihan mitä vaan. Ja sen jälkeen, jos ne on geometrisia, niin ne ilmoitetaan tälleen näin. Jos sä teet jotain laskutoimituksia, niin ne ei tietenkään sitten tällä tavalla täällä ilmene, mutta täällä koordinaatiston puolella, kun pelataan noilla funktioilla, niin sinne ilmestyy näitä. Ja täällä on valmiina ominaisuuksina myös hyvin paljon jo valmiita ominaisuuksia, eli jos sä haluat piirtää tänne kolmion tai haluat tehdä vaikka tuolle suoralle normaalin, niin täältä sä pystyt etsimään niin kuin jonkun ominaisuuden. Esimerkiksi jos et halua kirjoittaa sitä suoraan, niin sä voit valita täältä tämmöisen ominaisuuden kuin suora 2 pisteen kautta, vaikka se lukee suora 2 pisteen. Ja mikä tässä GeoGebrassa on sitten erinomaista, on kun sä painat näitä työkaluja, niin tonne alas pompahtaa se tieto, miten tämä väline tai kyseinen väline toimii. Ja tuossa lukee suora 2 pisteen kautta, valitse 2 pistettä tai sijaintia. Ja nyt jos mä haluan vaikka -3 ja 0, ja sitten tuolta 0 ja 3, niin mä voin piirtää tuolta suoraan. Ja nyt kun mä palaan tonne laskimen puolelle, niin täältä mä näen, että se on nyt tehnyt tonne pisteen A ja B, 0 ja -3 ja 3 ja 0, ja sen jälkeen vielä nimennyt sen suoran. Aika moni varmaan on käyttänyt. Jos näitä haluaa visualisoida, niin sekin onnistuu tuolta 3 pisteen kautta. Otat asetukset ja esimerkiksi muuttaa väriä, objektin tyyli isommaksi, pienemmäksi. Jos halutaan vaikka isommaksi punainen piste, halutaan korostaa sitä. Tuossa se ei nyt näkynyt samassa kuvassa, mutta kuitenkin idea käy selväksi. Niin pystytään havainnollistamaan tosi hyvin, että mitä täällä tapahtuu. Ja
niin kuin nyt, jos mä haluaisin tehdä tänne sitten jotain muuta, mä puhuin siitä esimerkiksi, että mä haluaisin tuonne normaalin, niin taas siellä on mun ohjeet, valitse piste ja suora, jota vastaan kohti suora piirretään, niin täältä kun mä nyt otan -3 ja 4 ja valitsen suoran, otan tuon mun ensimmäisen suoran, niin se tekee sen, ja nämä kaikki ilmestyy tänne. Ja tätä on tosi hyvä mun mielestä näyttää just geometriaan liittyviä asioita, koska sit sä voit poistaa niitä, tuoda ne esiin ja niin edelleen. Joten tämä selkeyttää tosi paljon. Tänne vikaan, jos sä luot funktiolle arvon, niin tänne ilmestyy myös taulukko siitä. No, nyt kun sä oot tehnyt tänne näin sun tuntiin liittyvän asian, niin täältä 3 pisteestä tämä pyytää tallentamaan tämän. Ja jos me nyt nimetään vaikka, että keskinormaali pisteen 4 ja -3 kautta, niin tämä tallentaa tämän. Tässä vaiheessa voit päättää, että jaat sä tämän kaikille vai pidät sitä yksityisenä. Jos mä en nyt haluaisi tätä jakaa kaikille, niin mä laittaisin yksityinen, mutta se on kivempi nyt, että mä jaan sen kaikille ja tallennan tänne näin. Ja nyt kun se on tallennettuna, niin se pysyy täällä mun GeoGebrassa ja mä voin palaa siihen. Mä voin nyt tässä vaiheessa jo kopioida tästä linkin, tulostaa, lähettää tuon kuvana tai upottaa tämmöisenä verkkotekstinä, iframeina. Ja nämäkin on itsessään jo ihan hyviä. Esimerkiksi jos tämä linkki jaetaan vaikka opettajalle Moodleen tai teidän työskentelyympäristöön, niin sä pääset katsomaan, mitä se oppilas on tehnyt. Täältä vielä, jos halutaan lisää ominaisuuksia, niin voidaan avaa näitä erilaisia näkymiä. Eli jos me halutaan, että tätä tarkasteltaisiin geometrisesti, niin se käyttää sitä samaa ominaisuutta. Tämä käy nyt pikkasen ehkä hitaalla tuossa. Ai, mulle ei ilmestynytkään tonne nyt toi sama, mutta tämä on hieman erinäköinen kuin tuo koordinaatistoympäristö. Ja sitten taas, jos mä haluaisin 3D:nä, niin sitten voidaan mennä tuonne GeoGebra 3D. Nyt se ponnahtaa näköjään joka kerta uudelle ikkunalle, niin se ei näyttänyt sitä suoraan. Mutta noita appseja on paljon ja niitä voi hyödyntää paljon kaiken näköisiä, varsinkin geometrian opiskelussa ja yhtälöiden ja funktioiden opettelussa. Niin todella käyttökelpoinen tämä GeoGebra on. No, nyt kun mä oon tallentanut sen oman tuotokseni, niin mä voin mennä tänne profiiliin ja täällä näkyy mun tallennetut asiat. Ja täältä näin, se ei hävi mihinkään, jos mulla olisi vaikka joku pidempi tehtävä tai meillä olisi vaikka oppituntikohtaisesti täällä näin tallennettuna jotain. Eli oppilaat voisivat tehdä täällä muistiinpanoja ja sitä kautta käyttää tätä, niin ne pysyy täällä näin, mikä on todella kätevää. Tänne voi myös luoda kansion niitä varten ja kirjan tai työkirjan ihan. Ja opettaja on voinut luoda jo valmiiksi jonkun materiaalin, joka sitten ladataan tänne palvelimelle, jota käydään läpi. Ja jos nyt vielä tuohon visuaalisuuteen halutaan mennä lisää, niin tästä voidaan jakaa. Ja tuolla noin, kun oli esimerkiksi Teams eniten käytössä, niin tämä voitaisiin jakaa OneNoteen tuosta namiskasta tai Google Classroomiin tuosta toisesta, jolloin se menee sitten se niiden kautta sinne Google Classroomiin, mihin se nyt sitten ikinä halutaankaan laittaa. Ja se näkyy visuaalisesti siellä. No, kaikkea täällä ei tosiaankaan tarvitse tehdä itse. Ja mä sanoin, että täällä on materiaalia ihan hirveästi, ehkä jopa vähän liikaakin. Ja siihen pääsee tutustumaan materiaalit alta. Ja tuolla on toi matematiikka nyt keskiönä. Ja siitä sitten lähtee matematiikan osa-alueita. Ja jos oltaisiin vaikka nyt todennäköisyyslaskentaa, niin voidaan katsoa, että mitäs täällä olisi todennäköisyyslaskennasta tehtynä jo. Ja varmasti oikeilla hakusanoilla löytyy, että jos halutaan vaikka just normaalijakaumasta joku, niin hyvin todennäköisesti sä löydät täältä. Ja näitä sä voit sitten jakaa
tai kopioida tämän työkirjan itsellesi ja luoda sitä materiaalia. Ja miten sitten just hyödyntäisi tätä näin, niin jos sä teet jonkun tehtävän annon ja selkeästi jaat sen oppilaille ja niillä on se, niin sitten sä voit pyytää sinne sun yhteiseen alustaan, että ne tuolta jaa napin kautta jakaa sen oman tuotoksensa ja pääsee tarkastelemaan siihen suoraan. Ja täällä nyt jos vielä näytän tämmöisen vähän monipuolisemman jutun, niin täällä on tämmöinen toinen asteen yhtälö, jonka mä oon kopioinut joltain muuta. Ja tänne on tehty tämmöiset riippuvat funktiot, eli mä pystyn niin kuin tuosta yhtälöstä vaihtamaan noita arvoja. Ja tämäkin selkeyttää aika paljon varmasti sitä, että miten nuo arvot vaikuttaa siihen, että toi polynomial-funktio käyttäytyy ja miltä se näyttää koordinaatistosta. Jep. No, mä nopeasti esittelen tähän heti perään vielä semmoisen työkalun, mitä voisi käyttää kaikkialla. Ja se on tämmöinen Chrome-selaimeen lisäosana oleva Eguatio, joka on tämmöinen extension, ihan lisäosa selaimeen laitettava. Ja toistaiseksi vaan toimii Chromessa. Ihan ilmainen, sen saa sinne niin ja asentaa, se menee päälle. Ja tämän hyödyntämismahdollisuudet on muuallakin, mutta eritoten tässä on nyt yksi käyttötapa, missä sä voisit tätä käyttää. Eli jos sä haluaisit nopeasti tehdä jonkun matematiikan testin, ja täällä olisi vaikka aiheena integraali, niin meillä olisi tehtävänä, että laske, ja me haluttaisiin nyt tehdä tähän näin se laskutoimitus. Ja sen sijaan, että me aika usein joudutaan tänne kirjoittamaan, että laske vaikka, että x-4 on 8 tai 9, ja sitten meillä olisi tuossa vaihtoehdot, niin tämä vähän mullistaa mun mielestä sitä perusajattelua siinä, koska nyt kun me käytetään tätä equatioa, niin me pystytään tuo laskutoimitus tehdä tämän avulla. Ja täällä on ihan tämmöinen editori, mihin sä voit niin kuin syöttää samalla tavalla kuin mä syötin tuossa noin, että mitä tulee just x-4 on 9 tai niin edelleen. No ne, jotka on työskennellyt enemmän matematiikan kanssa, on törmännyt varmaan tähän LaTeX-kieleen, joka on ohjelmointikieli, joka tarjoaa meille mahdollisuuden laittaa kaikenlaisia erilaisia merkkejä, esimerkiksi tuo integraalimerkki ja muut. Ei ole mulle itselleni niin hirveän tuttu, mutta tätä pitää jossain määrin hyödyntää, kun tehdään vaikka PDF, jos on niitä matemaattisia merkintöjä. Ja sitten täältä löytyy vielä tämmöinen handwriting recognition, joka tarkoittaa sitä, että tämä tunnistaa, miten sä kirjoitat. Ja nyt kun meillä oli jo tänään niin kuin puhetta siitä, että jos pystyy käyttämään vaikka tuommoista kirjoituspöytää, digitaalista kirjoituspöytää, niin se helpottaa ihan hirveästi vaikka tämän tekemisessä, niin sun ei tarvitse hiirellä käyttää. Mutta tänne näin, jos mä haluaisin tehdä nyt integraalin, niin mä piirrän sinne tuon integraalimerkinnän ja teen siinä vaikka tämmöisen laskutoimituksen. Ja nyt kuten näette, niin tuonne oikealle ilmestyy se, mitä mä oon yrittänytkin piirtää, eli integraali x toiseen noilla arvoilla 1–0, ja tämän voisi nyt syöttää tänne näin suoraan tähän Google Formsiin. Valitettavasti Microsoft Formsissa tämä ei nyt toimi vielä ihan tällä tavalla. Ja nyt siinä olisi mulle yksi laskutoimitus, ja mä voisin pyytää oppilaita nyt tekemään tämän tehtävän. Ja nyt kun normaali tapa olisi tässä, että mä laittaisin tänne näin arvot, että onko tämä nyt 0, 1, puolikas ja niin edelleen, niin tässä mahdollisuus on se, että jos sä oot niin ohjannut niitä oppilaita myös käyttämään tätä näin ja teet tänne näin vastauksia, näin, ja sen jälkeen täältä mennään katsomaan nopeasti, onko se tässä tuolta previewn kautta, niin
se ei tulekaan tuosta noin. Paragraph, joo. Niin tätä kautta, kun me mennään tänne näin nyt antamaan vastauksia, niin me voitaisiin taas käyttää tätä equatioa ja siinä hyödyntää, että miten tämä laskutoimitus tehdään. Eli nyt ei sitten enää olekaan se, että sinne vaan kirjoitettaisiin vastaus, vaan miten se vastaus saadaan. Ja tästä noin, kun selvitetään se integraali, niin saadaan 1/3 x kolmanteen noilla arvoilla. Ja sitten siitä saadaan laskettua, että 1/3 miinus 0 on 1/3. Ja tämä on se matematiikan idea, miten sitä kannattaa juurikin pyytää ja hyödyntää. Ja tämmöisiä varmasti on tulossa jatkossa paljon enemmänkin, miten tätä pystyy toteuttamaan, mutta tässä oli yksi tapa ja ilmainen tapa, jossa on Chrome-selain käytössä. Yes. Joo, mä voisin esitellä vielä hyvin pikaisesti, kun meillä on aikataulu. Vielä tuohon Braining Campiin muuten hyvä lisäys, että sen saa kuukaudeksi ilmaiseksi kokeiluun. Eli jos sitä haluaa kokeilla, niin helppo tapa saada käyttöön sitä kautta. Mutta voisin esitellä vielä tuommoiset kuin PHET-simulaatiot. Löytyy helposti Googlella, kun laittaa PHET Googleen. Nämä on Coloradon yliopiston tuottamia simulaatioita. Löytyy simulaatioita fysiikkaan, kemiaan, matematiikkaan, maantieteeseen ja biologiaan. Ja tässä on ihan isoja rahoittajia taustalla. Esimerkiksi Google tukee näiden simulaatioiden laatimista. Ja tämä ei ole tosiaan mitään uusi palvelu, että näitä simulaatioita on ollut täällä jo pian 15 vuotta olemassa. Sen takia varmasti moni on ehkä joskus kuullut, mutta nyt kevään jälkeen ottanut ehkä enemmän tuulta alleen nämä simulaatiot. Ja mikä on kiva, niin vapaaehtoisvoimin näitä simulaatioita on käännetty myös monia suomen kielelle. Ja nämä on ilmaisia käyttää, toimii selaimessa ja helposti myös oppilaiden laitteella. Jos haluaa, niin tästä saa maksullisen sovelluksen iPadille tai Android-puhelimelle ja maksaa muistaakseni noin euron se sovellus, mutta toimii selainpohjaisena. Ja nämä nyt on sekä sit siihen opettamiseen että oppilaan työskentelyyn, mutta kannattaa käydä tutustumassa. Sen verran vielä, että näissä näkyy aina pienellä tuommoinen kuvake, osassa lukee 5, osassa on tuommoista kahvikuppia, niin kannattaa suosia näitä, missä on 5, niin se on tuolla HTML5-tekniikalla toteutettu, niin se on semmoinen, että se toimii oikeastaan kaikilla nykyaikaisilla selaimilla ja myös oppilaiden laitteilla. Sitten puolestaan nämä muut, niin osa niistä on vähän vanhempia, niin ne on Javalla tehty, niin ne ei välttämättä kaikilla tietokoneilla pyöri. Niin kuin tästä nähdään, niin täälläkin on 15 eri sovellusta käännetty suomen kielellä. Sitten löytyy lisää sovelluksia, mutta niitä ei ole vielä käännetty suomeksi. Ja täältä löytyy osasta sovelluksista valmiita tehtäviä, esimerkiksi kertolaskuista oppilaille. Voidaan ottaa kerro, valita vaikeusaste ja me täytettäisiin tätä eteenpäin. Tai tekijän, mitkä 2 tekijää muodostaa tuon tuloksen. Ja tehtäviä löytyy useammasta näistä sovelluksista ja osa menee hyvinkin pitkälle siinä, vaikka tämä tasapainottaminen tai pinta-alatehtävät. Löytyy myös sit sovelluksia, jotka on puhtaasti sit siinä opetusvaiheessa visualisointia. Mä en nyt niihin sen pidempään aika ehkä vähän vähissä, mutta kannattaa käydä ehdottomasti tutustumaan. Ja nämä on nimenomaan ehkä peruskouluun, miksei toisella asteellakin jotakin näitä sovelluksista voisi hyödyntää.
No mennään nyt vielä sitten arviointiin, joka on tietysti tärkeä osa tätä kokonaisuutta. Ja niin kuin arvioinnin kohteena on tietysti tavoitteiden saavuttaminen ja varsinkin tässä etäopetuksessa ja matematiikan etäopetuksessa moving from feedback to feed forward, eli kun sä saat arviointia ja palautetta, niin niillä se oppija kulkee eteenpäin ja sillä se oppiminen myös edistyy. Ja tietysti kun arviointi tulee, niin digitaalisessa oppimisympäristössä sitä on aika helppo toteuttaa tälleen formatiivisena verrattuna summatiiviseen, koska melkein kaikesta jää jokin jälki. Ja jos sä vertaat siihen, että on vaikka työkirjatyöskentely, sun ei tarvitse käydä siellä kaikkea läpi, mutta sitten jos sä pystyt automatisoimaan, käyttämään jotain palveluita, jos on esimerkiksi näitä drillaavia tehtäviä, niin ne saattaa antaa semmoisen kuvan, että kuinka hyvä toi oppilas on jossakin asioissa. No, kokosin tähän nopeasti vinkkejä etäopetukseen, eli kannattaa tehdä, ja varsinkin just arvioinnin kannalta, eli kannattaa tehdä ne tavoitteet selväksi heti kurssin alussa, oli sitten minkä ikäisiä tahansa. Tietysti niitä ei tarvitse niin yksiselitteisesti selittää, jos ollaan ihan nuorempien kanssa, mutta se helpottaa myös sun omaa suunnittelutyötä. Ja ehdottoman tärkeää just on se, että niistä ohjeista ja tehtäväannoista tehdään tarpeeksi selkeitä, ja palaan nyt äsken vaikka tuohon noin ekuatioon, että et sä voi vaatia sen käytön osaamista, jos ei sitä ole yksiselitteisesti käyty läpi ja tehty sillä tavalla, että kaikki tietää, miten se toimii. Ja ole itsellesi armollinen, kun kokeilet uusia asioita. Eli kun ensimmäisen kerran kokeilet, niin hyvin helposti voi mennä pieleen, ja varmasti kaikilla opettajilla on tässä kevään aikana tullutkin se hyvin selväksi. No, summatiiviseen arviointiin mä halusin vielä tuoda nopeasti tämmöisen verkkotenttimahdollisuuden. Tässä on tosi hyvin tuommoinen Irma Mänty koonnut, että miten monesta asiasta se koostuu. Ja se, mikä me otetaan aika usein huomioon, on se, että miten sitä pystyy valvomaan. Niin mun mielestä lähtökohtaisesti sitä ei edes välttämättä tarvitse valvoa, koska niin kun sulla saattaa olla niistä opiskelijoista jo hyvin hyvä kuva, minkälaisia ne on, niin sä tiedät jo suunnilleen, että miten ne toimii. Ja se perustuu luottamukseen se koko touhu. Ja sitten tietysti, jos nyt sattuisi olemaan niin, että sä tiedät, että hän ei voi olla niin hyvä jossain asiassa, niin siihen voisit puuttua. Mutta verkkotentit on mun mielestä jossain määrin nykypäivää, ja se huijaamisen mahdollisuus ja muu, niin siihen vaan pitää opettaa, ettei niin tapahdu. Yes. Meillä on nyt seuraavaksi vuorossa tässä ryhmätehtävä, ja nyt varmaan on sen verran niin kuin iltapäivä myöhässä, että osa on niin kuin painut paikalta, mutta me ollaan tuon alun jälkeen niin muodostettu teistä ryhmiä, joihin me laitetaan teidät ihan kohta tuommoisiin pienempiin ryhmiin, käytetään tätä Zoomin breakout roomsia, ja siellä niin kuin on yritetty laittaa teidät alakoulu, yläkoulu, toinen aste tämmöisiin ryhmiin, jossa te voisitte keskustella ja mennä laittaa tonne vielä Padlet seinälle, jos Reko laittaa se osoitteen tuohon noin vielä takaisin. Katsotaan, voidaan tehdä varmaan 2 tai 3 ryhmää. Okei. Meitä on 8 enää meidän lisäksi. Joo. Eli aluksi voisitte jakaa keskenänne noita omia kokemuksia matematiikan etäopetuksesta, tai jos ei niitä ole, niin ylipäätänsä etätyöskentelystä, ja vähän niitä, että millaisia ohjelmia ja sovelluksia te olette itse hyödyntäneet. Ja sitten yleistä tasolla, että mitä mieltä te olette etäopetuksesta. Me voitaisiin tänään kyllä tehdä tämä sillä tavalla, että me ei mennä tuonne breakout roomseihin keskustelemaan, koska nyt selvästi aika alkaa olla kortilla ja varmaan pelätään, että jos menee aikaa, niin tehdään nyt sellainen päätös, että kaikki jää tänne näin, ja voitte mennä tuonne Bitly-osoitteisiin. Voitte myös avaa mikin ja kysellä siellä kysymyksiä,
jos tulee mieleen, ja me yritetään sitten avata niitä. Mutta tässä vaiheessa olisi kiva saada jotain kommentteja. Eli tuosta bit.ly kautta etana tehtävä. Se on tuolla chatissakin toi osoite. Joo. Mutta voisi vaikka ideoida, että miten hyödyntäisi jotakin noita esityöllisistä sovelluksista sillä omalla kouluasteella. Ja jos muuten tulee jotain kysymystä esimerkiksi noista sovelluksista, niin, tai et haluat näyttää niistä jotain lisäominaisuuksia, niin voi kysyä. Jaat sä Reko ton seinä? Joo, mä voin jakaa sen. Ainakin toisella asteella joku jo kirjoitellut. Joo, etäopetuksessa käytössä lähinnä Teams. Ja Brain Campista kannattaa ottaa se kokeilujakso. Siinä aika nopeasti selviää, että saako siitä jotain hyötyä siihen omaan opetukseen. Tietenkään sekään ei taivu ihan kaikkiin matematiikan aiheisiin, mutta hyvin moneen kylläkin. Ja siitä sähköisestä kokeesta vielä, että kun Timi käytti sitä lisäosaa niiden kysymysten tekemiseen, niin jos haluat, että oppilaat vastaa myös saman tyylisesti, niin myös heidän pitää ladata se sama lisäosa selaimeen. Mutta jos on koulukone, niin ei pitäisi olla ongelma. Ja vaikka ei olisikaan, niin lisäosan saa varmaan neuvoteltua. Ja käsittääkseni nuo selainlisäosat pystyy asentamaan ilman mitään niin kuin järjestelmävalvojan hyväksyntää. Et sinänsä se on tosi hyvä lisä.
Tuossa oli kysymys, onko jotain sovellusta, millä opiskelija voi laskea allekkainlaskuja? Mun tiedossa ei ole suoraan semmoista, millä tekisi digitaalisesti niitä allekkainlaskuja, mutta mitä voi tehdä, niin että käyttää ihan valkotaulua siihen allekkainlaskun tekemiseen, tai varmasti löytää valmiita pohjia myös netistä, johon sit oppilaat pystyy täydentämään esimerkiksi OneNoteissa ja palauttaa sitä kautta. Joo, siis on semmoinen kuin Whiteboard, Microsoft Whiteboard, jos on se Teams esimerkiksi käytössä, niin niitä voi luoda eri käyttäjille, niin sitten voisi ajatella, että on ihan tämmöinen Paint-ratkaisu, että piirtää sinne mitä haluaa sit saada, että näkee ne laskut siellä erikseen. Mutta ei ole ihan varten oikeastaan optimoitu tai tullut vastaan, koska se mielletään vielä niin oikeastaan kynäpaperisysteemiksi. Joo. Mutta voit ihan hyvin käyttää jotain piirtämisohjelmaakin siihen mun mielestä. Tuolla on ihan hyvä toi Zoom käytössä ja oppimisympäristö Optima sekä Moodle. Optimassa pidettiin verkkotentti, nyt on valmistauduttava hybridi- ja etäopetukseen, niin mä olen ollut just tuon hybridiopetuksen kanssa tekemisissä täällä näin Hämeenlinnassa ja oikein hyvin on mennyt. Totta kai pitää vähän valmistella lisää ja välineet voi vaatia aina vähän semmoista tutustumista ja tolleen noin. Toivottavasti teillä on myös jotain opettajia siellä, joita te voitte hyödyntää siinä apuna, teknisenä tukena tai muuta, ettei tarvitse ihan itse kaikkea keksiä. Joo, mutta noilla pääsee varmasti aika hyvin vauhtiin, että Zoom-kommunikointi ja sitten se digitaalista oppimisympäristö. Optima ei ole tuttu, mutta Moodle taipuu kyllä hyvin oppilaspalautuksia tehtäviin. Joo, ja kiva kuulla, että niin kakkosluokkalaistenkin kanssa ollaan oltu Meetissä videopuhelulla. Ja siitä olisi niin kiva just miettiä sillä tavalla, että paljon on joutunut opettamaan, että se kommunikointi on saatu kuntoon. Että se on niin kuin lähtenyt sujumaan, vai onko se heti ollut? No, kyllä se aika nopsasti lähti siitä tulille, että vähän valmistautumattahan tähän lähdettiin keväällä, että ei siinä ollut aikaa harjoitella opettajalla eikä oppilailla, mutta me harjoiteltiin niiden viikkojen aikana, mitä oltiin tässä etäopetusjaksossa, ja täytyy sanoa, että kyllä niistä oppilaista aika mestareita kehkeytyi tuona aikana, että kyllä siitä tuli semmoinen pysyvä käytänne sitten. Tosi hieno kuulla. Ja kiva homma, että on rohkeasti lähdetty yrittää ja sitten on päästy myös niin kuin tavoitteisiin. Ilmeisesti oppimistakin tapahtuu. Kyllä, ihan varmasti. Ja opittiin tosiaan kuunteleen toisia, että siitähän se lähtee kehittymään sitten, että kun se tulee se sovellus tutuksi. Niin. Mutta se, että oppilaat oppi tosi hienosti kuunteleen toisia ja myöskin niitä opettajan ohjeita, että kyllähän me tosiaan aika nopeasti, niin kuin moni muukin keväällä lähdettiin tähän, että ei oltu valmistauduttu tavallaan, että Meetiäkin ruvettiin etänä opiskelemaan, että oppilaat oli jo kotona ja sitten otettiin käyttöön. Että ihan mukavin mielin. Joo, mä olin itse kuudesluokkalaisten kanssa, tein tämmöisen vähän niin kuin digiin liittyvän algoritmisen ajattelun ja algoritmisen ja ohjelmoinnillisen ajattelun kurssin heidän kanssaan, joka sisälsi aika paljon ohjelmointia, jonkin verran tehty matemaattisia pulmia ja se meni tosi loistavasti, mutta siinä oli sitten se, että mulla oli aikaa suunnitella sitä jonkin verran, kun mä tein sen harjoitteluna. Ja tiedän, että arkityössä se ei ole aina mahdollista. Olisiko joku muu vielä halunnut jakaa jotain? Tai kysyä kysymystä.
No minä voisin kysyä yhden kysymyksen, että mitkä asiat on teidän mielestä tärkeimpiä tuossa etäopetuksen suunnittelussa ja toteuttamisessa? Et ehkä vähän tällainen tiivistäen ja kertaen vastaus näihin asioihin, mitä olette kertonutkin tämän webinaarin aikana. Haluaisi Reko aloittaa vai aloitanko mä? Voin mä aloittaa, että se tietty riippuu, että millä tasolla hallitsee ne ohjelmat ja laitteet. Että ideaalihan olisi, että sitä ei täytyisi välttämättä lähestyä sen kummallisemmin kuin normaaliakaan oppituntia. Mutta ehkä mihin eniten kiinnittäisi huomiota, niin on nimenomaan se oppilaiden työskentely, että miten sen toteuttaa ja miten sitä pystyy itse seuraamaan. Koska ihan varmasti ei tule niin paljon ongelmia siinä, että mitä siellä itse opettaa, että se onnistuu teknisesti hyvin, mutta erityisesti pienten oppilaiden kanssa. Mulla tulee mieleen niin kuin tämä, mikä normaalissakin luokkahuoneessa on, eli työrauha. Lähdetään siitä, että se on kunnossa ja tiedetään ne säännöt, millä työskennellään. Ja sitten sen jälkeen voidaan sitten lähteä toteuttaa sitä opetusta. Ja justiin, että ne ohjeet ja muut tehtävät on tarpeeksi selkeitä. Eli kun Marja-Riittakin on ollut kakkosluokkalaisten kanssa tekemisissä, niin se on todella yksinkertaista varmasti, mistä pitää lähteä liikkeelle. Ja aina ne ohjeistukset ja muut pitää miettiä siltä kantilta. Mutta mulla on tullut itsellä silleen, että vaikka mennään niin kuin vanhempienkin kanssa ihan korkeakoulutasollekin, niin se pätee kyllä sielläkin, että pidä asiat mahdollisimman selkeänä, äläkä ota liikaa asioita samaan aikaan. Ja nimenomaan, että ei sitten pety niistä ongelmista, koska niitä nyt melkein hyvin usein tulee, tai joka tunnilla varmasti jokin ei toimi niin kuin se odottaisi. Niin kuin nyt ei normitunnillakaan, mutta myös digimaailmassa siihen ei kaadu sit se tunti. Jos ei tule enempää kysymyksiä tai halua jakaa ajatuksia, niin mä laitan vielä tuon viimeisen. Niin sitten me kiitämme kaikkia osallistumisesta webinaariin ja toivottaisiin, että mahdollisimman moni voisi käydä vastaamassa tuommoiseen hyvin lyhyen palautekyselyyn tästä webinaarista, joka löytyy taas tuommoista tutusta bit.ly-osoitteesta. bit.ly kautta etana palaute. Joo, ja me voidaan laittaa tämä palautelinkki myös Susanna sulle ja Eveliinalle, niin saadaan sitten sitä eteenpäin. Koska kuten tuolla arvioinnissa sanottiin, niin se on se avain siihen onnistumiseen, että kerää sitä palautetta ja sitä kautta lähtee kehittämään. Ja toivottavasti nyt tuli niin kuin jotain uusia näkökulmia ja työkaluja siihen opetukseen kaikille täällä olleille. Minä ainakin haluan Lumatikan puolesta kiittää hyvin yksityiskohtaisesta ja havainnollistavasta webinaarista. Ainakin itse sain paljon uusia käytännön vinkkejä nimenomaan ja toivon, että myös osallistujat sai näitä vinkkejä ja laitoitte niitä korvan taakse. Ja sitten tarvittaessa tosiaan tästä webinaarista tulee tallenne ja sen pääsee Lumatikan YouTube-kanavalta katsomaan, niin voisitte palata näiden hyvien vinkkien pariin myös sieltä. Kiitos Timille ja Rekolle. Joo, kiitos kaikille ja tsemppiä syksyyn itse kullekin.